Tänään mua taas vähän jännittää, koska mulle on tullut postia Hollannista sekä levykauppa X:stä. Tää on tämmönen päivän musakatsaus vaan semmosiin levyihin, mitkä mä oon syystä tai toisesta halunnut. Ja nyt oli semmonen rahallinen rako, että vois varmaan yrittää turvata ne hyllyyn. Koska mä oon kyllä aina ollut sitä mieltä, että jos joku levy koskettaa tunnetasolla niinkin vahvasti, niin kyllä se ennen pitkään on hyvä sinne hyllyyn sisällyttää. Vauda. Okei, eli tää on nyt sitten Shearwater in the Golden Archipelago. Ja tää onkin aika näyttävä pakkaus kaiken kaikkiaan. Mä en nyt just tähän hätään muista, että mikä näistä oli se mun lempparikappale, mutta oli kyllä todella persoonallinen kokemus ja pitkästä aikaa taas semmonen levy, joka niin sanotusti tuntui jossain. Niin kyllä vaan. Mut käydäänpä ihan sitten pikaa tuon toisen paketinkin. Tää mua nyt kieltämättä vähän huolettaa. Tää on tullut pitkän matkan ja pakkausmateriaali on vähän niin ja näin. Niin nää kuitenkin olisi säilynyt jokseenkin hengissä ja käytettyjä levyjä kun aina ostaa, niin siinä on vähän taustalla sellainen huoli, että missä kunnossa olisivat. Tää oli nyt semmoista niinku ambienttia, jos nyt tälleen uskaltaa sanoa. Varmasti monet tunnistaakin jo tämän nimen. Et ei siinä mitään. Tää on näköjään CD-ROM. Tässä ei niinku taustalehtistä ole laisinkaan. Mut mua kiinnostaa tää levyjen kunto. No, tää on ainakin hyvä. Tämä tulee soimaan ihan loistavasti. Sitten wow. Bliminal. An Interchill Compilation. Tää on nyt vähän vaihtelevaa laatua sillään, että täällä on laidasta laitaan, mutta eritoten mua kiinnostaa toi viimeinen kappale, mikä nyt tulee olemaan semmonen tosi pitkä ambienttiteos. Mun mielestä todella rentouttava, lyö kotiin monellakin tapaa. Eikä tääkään nyt ihan kauheen naarmutettu ole. Ei sinänsä, että se mitenkään sietämättömän huonossa kunnossa olisi. Tän levyn jälkeen onkin tän kokoelman helmi, koska se oli se, mitä mä alun perin lähdin etsimään. Tässä on kuitenkin Michael Brookin piano, rentouttava pianoteos. Hitsi, kun tää ei nyt oikein ota näkyäkseen, vaikka mitä tekis. Siellä se jamppa on. Minnekään. Mutta tää on kuitenkin semmoista chillaavaa pianoa. Ja levy on hyvässä kunnossa. Tästä on todella kiitollinen, mutta nyt päästiin sitten asiaan. Tämä levy on siis Dive. Ja tässä vaikuttaa just se mun tämänhetkinen lempparilaulajani Christer Linder. Ja tää on ollutkin semmonen tosi tärkeä levy. Tai tärkeä artisti ainakin mulle. Ja kun otetaan huomioon tää 94, niin tää on jopa mun mielestä vanhentunut ihan kunniakkaasti. Ei löydy pahemmin mitään valitettavaa siitä, että olisi jotenkin sellainen artisti kyseessä, että olisi vanhentunut groteskisti. Tässäkin on kulumaa ja tahroja jonkin verran, mutta ei kuitenkaan mitään pahoja naarmuja. Noi saa varmasti putsaamalla pois ihan kivasti. Katsotaan, onko täällä Christeristä vielä kuva. Se on todella persoonallisen näköinen ihminen. Ei taida olla edes. No, sitten ei hittojakaan. Tää oli vaan tämmönen musiikillinen katsaus niihin levyihin, mitkä nyt tulee löytymään jatkossa levyhyllystä. Ja ei ollut sillä, mä taidan lopetella tän tähän. Ois ollut kiva tutustua tuohon Shearwateriin vähän isomminkin, mutta se nyt on tuolla niin kovasti muoveissa, että jätetään se toiseen kertaan. Kiitos, että katselit. Kiitos, että kuuntelit.